Tervetuloa tänne Pälkäneelle. Täällä ollaan parkissa, pelaajat on syömässä tuolla sisällä ja kyseessä on nimittäin nämä vanhat Sportin pelaajat, jotka tänään kohtaa KK:n vanhat pelaajat tuolla Kouvolassa. Tuolla Kouvolan päässä tehdään sitten lisää haastatteluja. Takaisin yläkertaan. No niin, meillä on täällä haastateltavan ensimmäinen näitä Sportin vanhoja pelaajia. Varmaan monellekin tuttu naama, Jonas Hemming. Millä mielellä tämän päivän peliin? No tietysti jännittää ylilujaa. No ei kai. Ei, kiva tämmöinen tilaisuus tuli, että pääsee pelaamaan. Tässä se hienompaa. Siellä on muutama niitä, kenen vasta on aikaisemmin pelannutkin. Saataas olla jätkien kanssa niin sanotusti pelireissulla. Kyllä. Sulla on aika paljon kokemusta sekä Suomen kiekosta että ulkomailta ja liikastakin. Minkälaisia muistoja sieltä omalta pelaajuralta nousee esiin? No, niitähän me ollaan tässä muisteltu tässä reissun aikana, että tietysti tämähän oli aika makea tilanne, kun sai tehdä sitä ammatikseen, mistä niin kuin pienestä pitäen on tykännyt, niin siihen mahtuu paljon iloja ja suruja ja niin kuin kaikille, että ei mitään. Niin vaikea kysymys. Sun uralta löytyy liikanousuja ja sitten on tiputtukin joukkue, missä olet pelannut, on tippunut liikasta. Joo. Ja ulkomaanreissulta, mitä sieltä jäi käteen? No mä oon käynyt läpi, mä oon pelannut 3 seurassa, mikä on mennyt konkurssiin. Sitten mä oon ollut yhden tiputtaas, yhden nostaas, yhden mitalinkin saanut SM-liigassa. Ja et kyllä tuossa aika paljon. Et yhden talven aikana meni 2 joukkuetta konkurssiin, missä pelasin. Et nähnyt, miten traagista se voi ollakin. Että. Mutta ainahan niitä pelipaikkoja on löytynyt kumminkin. Kyllä. Nyt sä istut Sportin hallituksessa ja mitä muuta sä teet työksesi ja harrastatko vielä kiekkoa muuta? Joo, eli mä oon osakkaana tämmöisessä finanssitalossa kuin Navi Group. Siinä on ollut mukana, perustettiin se 3 vuotta sitten ja se on niinku päätyä ja sitten on tuossa Sportin hallituksessa sekä junioripuolella että Oyn puolella ja sitten tietysti näiden vanhojen jätkien kanssa käydään jäillä sitten kerran viikossa. Aivan. Ei mitään. Kiitoksia sulle. Kiitos. Sitten seuraavaksi vuorossa on legendaarinen Markus Jämsä. Millä mielellä tämän päivän peliin? No loistavilla fiiliksillä totta kai. Että hieno juttu, että tämmöinen homma on saatu järjestymään. Ja tuli ihan vanhat muistot tuossa aamulla mieleen, kun kokoonnuttiin jätkien kanssa tuossa hallilla. Ja tavallaan se fiilis oli heti se, että ei tässä mitään aikaa ole edes kulunut, että heti päästiin niin kuin kaikkien kanssa juttuun mukaan ja homma tavallaan jatkui siitä, mihinkä aikoinaan jäätiin ja hienot fiilikset, että tavallaan se, että muistui mieleen heti, että miten hienoa oli pelata ja kuulua niin kuin hyvään joukkueeseen ja hyvään ryhmään ja ne fiilikset totta kai palautu mieleen heti ja aivan loistava juttu tämä kyllä. Kyllä. Mikä on sun uralta se hetki, mikä muistuu parhaiten mieleen? No kyllä se varmasti on se ensimmäinen mestaruus 2009, niin kuin, et se huikea joukkue ja se huikea fiilis, se joukkuehenki, mikä pystyttiin luomaan nimenomaan sillä ryhmällä silloin, niin ei semmoista muistoa kyllä niin kuin kukaan voi viedä. Ja se on niin isosti päällimmäisenä tuossa mielessä. Ja totta kai hienot karsintapelit ässiä vastaan ainoa, ettei ihan pystytty sitä kruunua sieltä ottamaan. Mutta se kevät, se joukkue, se fiilis, se on niin kuin päällimmäisenä mielessä. Kyllä, sä oot myös tänään joukkueen kapteeni, niin kun sä olit 5 viimeistä kautta silloin Sportissa. Onko tällä joukkueella tänään hyvä henki? No kyllä mä uskon, että niin kuin mä sanoin, että aamulla kun kokoonnuttiin, se fiilis oli heti niin kuin ei olisi ollut aikaa välissä yhtään ja loistavia jätkiä tuossa mukana ja mä uskon, että henki on äärettömän hyvä, kun kopissa puetaan vermeitä päälle ja mennään peliin, niin mä uskon, että fiilis on todella hyvä. Kyllä, kiitoksia. Kiitos. No niin, sitten meillä on täällä tämän päivän valmennusjohto. Mitkä on tämän päivän prinsiipit?
No me tuossa Jukin kanssa katsottiin vastustajan rosteri ja todettiin, että hirveän nopea joukkue heillähän ei ole. Et me tullaan varmaan satsaamaan siihen. Liikutaan vähän enemmän ja ammutaan paljon, sillä me todennäköisesti lähdetään matkaan. Kyllä, me luotetaan Häkää ja noista pelaajista ei ole niin tietoa vielä. Katsotaan pussissa toi rosteri sitten, mikä tulee olemaan aloituskokoonpano, en tiedä vielä. Että onko Mikki sen pitemmälle miettinyt? Ei oikeastaan, että sä tulit vasta tuolta Tampereelta kyytiin, että me ollaan niin kuin vähän vaiheessa, mutta mitä ainakin pojat näytti alkulämmössä aamulla, niin kyllä ainakin virtaa riittää. Joo, kyllä. Näin se varmasti on. Joo. Kyllä. Ja ei tässä mikään kiire vielä ole. Meillä on vielä parista kilometriä matkaa. Että... Niin, tosissaan tästä on vielä matkaa, että ei olla tosissaan kovin paljon juteltu vielä näistä asioista, kun hippasin pussiin tuossa Tampereelta, että katsotaan, mitä päästään juonimaan. Joo, ja niin kuin mä sanoin, jätkä, ne on terässä, että ei ole mitään hätää, että me pannaan vähän painoa tonne alapäähän, että Kossu hoitaa aika pitkälle. On Kossukin mukana? On. Aha. Kossu on följyssä ja hyvä. Mattilan Kalle hoitaa sitten ton rupattelun siellä jälpäällä vähän hermostuttaa ja Kiku hoitaa sitten sen luistelun. Kyllä tää tästä. Kyllä taitoa riittää, koko pussillinen taitoa. Ja... On. Sitten onhan meillä Kuusiston Kaitsukin sitten, jos Häkälle tulee jotain. Niin... Nimenomaan, backup, ei hätäpäivä. Backup maalivahti. Ei hätäpäivä. Joo, ei mitään hätää ole. Ei kyllä mä niin onhan Mikki sullakin luistelut mukana. on. Joo, kyllä. Ei toimi. Sitten, että niin. Hyvillä mieli ollaan. Kyllä, luottavaisin mielin kohti Kouvolaa. Kiitoksia. Hornan kattilaan. Saavumme lätkästä nauttimaan. Pääkotkan voiton avaimet on löytynyt taas. Ei muuta kuin aski. No niin, täällä on haastateltavalla Pete Suopää. Miltä nyt tuntuu? No hyvältä tuntuu. Pitkästä aikaa sai olla junnarina tuossa ryhmässä mukana pelaamassa. Ja vanhoja jätkiä näkee, niin tosi hauskaa. Tuleeko tänään maaleja? Ja en tiedä, että tuli siirto heti laiturin paikalle, kokenut Pajuluoma otti sentterin ruudun, että yritetään pelaa niin, että ketjukaveri on vähän huonompi, niin pääsee keskellä. Tsemppiä peliä. Kiitoksia. Valkoiset soturit areenallansa niittävät uusia skalppeja. Kotka sulki ei niin vain napatakaan. Sen tulee kaikki vielä huomaa. Markus Jämsä, ensimmäinen maali. Onko nyt hyvä fiilis? No nyt on hyvä fiilis, mutta vielä on paljon peliä jäljellä. Pitää yrittää jaksaa. Hienoa, tsemppiä peliin. Yeah.
Mikael Vironen, mitä sanoit äsken tuomarille? Ensinnäkin epäselvä juttu, meillä on balans, ei ole ollenkaan balanssissa rankut tällä hetkellä, jätkät saa vedellä toisessa päässä, miten vaan täällä, en ymmärrä. Tämä on urheilua. Kuparisaaren hornan kattilaan, saavumme lätkästä nauttimaan. Pääkotkan voiton avaimet on löytynyt taas, ei muuta kuin askiin tsemppaamaan. Red Armykin on virittänyt peisunsa valmiiksi, tunnelma alkaa koota huippuunsa. Pikku musta jäähän läsähtää, katsomokin melkein räjähtää. Come on! Hei hei, me ollaan kotia. Hei hei, vastustajalle petoja. Hei hei hei, me ollaan Vaasan Sport. Hei hei, me ollaan kotia. Petoja! Punavalkoiset soturit areenallansa. Jäinen lattia, jäätä on myös hermot, sportin jätkien. Selkä ytimessään opit Jukka ja Osen. Äiti tulee ikävä, kun sportti pyörittää. Ja yleisön kuudentena pelaajana tyyntää. Erätauolla vahtimestari fleksi. Hei, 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 pistettäkään herunut ei. Olemme herätuni ajolla, pitkä matka hima bussilla. Hei, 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 pisteet taas Vaasan jäi. Juuri tälle tulla koittamaan, vaan sporttia voittamaan. Sportvoitto aloituksen kiekko välittömästi pakille, siitä siitä on mehmistä, joka urunkaarelle, uudelleen pakille. Vai hyvä laidanvaihto. Kristian Jerpe, ainoita pelaajia, jotka menee laidan ylitse jäällä, onko kunto kohdillaan? On, on. Treenattu koko alkutalvi ja kesä, niin kyllä jaksaa. Tsemppiä peliin. Kiitos. Tosiaan tilattu se mini-potkukelkka, jotta mies pysyy tolpillaan tuolla koko ottelun ajan. Ja näin lähtee sitten matkaan Keltanen, mitä tekee Härkönen. Keltanen, Härkönen ja jo toisen kerran Härkönen onnistuu sitten torjumaan. Tai siinä nyt hieman Keltanen, nätisti sanottuna, se menee pikkusen pipariksi tuo keltaisen yritys. Mutta lukemat täällä Kouvolassa 3-5, ensimmäinen vartti tosiaan on pelattu. Hyvin P-pistel yrittää laukoa, kiekko pomppii sinne Pajuluomalle. Ja sieltä lopulta viivaan. Kosonen lähettää luukulle. Ja nyt tiukka tilanne siellä. Ari-Pekka Maukka Pajuluoma pääsee ohjaamaan aivan maalin kulmalta. Pajuluoma, joka tosiaan oli tuossa haastattelussa ja kaikki näkivät varmasti ainakin miehen komean mustan silmän vielä mukaan viime hetkillä. Vanha Sportin kokoonpano, kun nyt tulee loistavasti sitten koko upea veto. Sieltä lähtee Uppi Karhulalta, mutta kyllä on Häkä Härkösen torjuntakin viili polvisuojiin. Ja näin sitä ei maalia syntynyt. Nyt syntyykö tästä, kun Jonas Hemming on yksinäisenä. Oho, Hemming lähtee harhauttelemaan, tulee luukulle. Ja mitä, missä on kiekko? Hohojaa, se on veli Pekka Reijasalon alla.
Näin käy, 4 pistettä, 405 minuuttia jäähyä, Jypissä liiga 98 ja Tapparassa sitten 2001 tulettamaan tätä rangaistuslaukausta. Miten kyllä yhtään näyt, mistä tuo tuli. Tässä turisiakaat ihmetteli aivan muuta. Pete Suompää. Ja oho! Suompää tekee tuollaisen. Oliko tämä se Björn Borgmainen harhautus? Näin se taisi olla. Upea harhautus kuitenkin Suompäältä. Ja lukemat 3-6. Ari-Pekka Pajuluoma, maali. Kertooko tämä mielestäsi tulos tuolla taululla 3-6, niin kertooko se mielestäni siitä, että Sport on vain niin hyvä? No kyllä me ollaan hallittu ihan selkeästi. Ne on saanut muutama tuomari antanut rankkuja niille säälistä, niin saanut muutama maali. Niin, mutta me ollaan hallittu ihan täysin. Mun mielestä me ollaan noin paljon parempi tällä hetkellä. Kyllä. Mitä mieltä sä oot tämän joukkueen valmennuksesta? No tietenkin. Ne on mun mielestä vähän jäänyt sinne 80-luvulle, mutta vittu, ei meillä ole muuta vaihtoehtoa. Noin nyt seisoo tuolla, niin ei sille voi mitään. Tsemppien peliin. Jaa, kiitos. Mitä mieltä olet pelin tuomarilinjasta? No, kyllä se on ollut ihan asiallista mun mielestä. Ei siinä ollut nokakoputtamista. Meillä on, miten rankut on, 3-2 vai 3-1? 3-1. 3-1 niille. No, se tasottuu vielä kolmannen seraskun. Kyllä. Vie se tapana aina tuomarilla näin. Näinhän se menee aina vielä, jos joukko kärsii. Mistä mielessä se kertoo nuo lukemat taululla 6-3? Meidän hyvästä pelistä. Kiekko liikkuu hienosti, jätkät liikuttaa kiekkoa ja tekee maaleja paikoista. Ei siinä mitään. Hyvä huumori. Mitä mieltä olet siitä, että AP Pajuluoma sanoi, että tämän joukkueen valmennus on jäänyt 80-luvulle? Jaa, itse on syntynyt joskus, en tiedä milloin 90-luvulla, että se ei tiedä 80-luvusta mitään. Ehkä siksi. Selvä. Tsemppiä kolmanteen erään. Kiitos. Illan urakasta, kun Hallbeck katkoo loistavasti. Ja nyt lähtee Mattila kutikin, lähtee terävästi ja hieno on Heikkisen torjunta. Aloitus jää KK:n. Mattila, onko kunto kova? Kunto on kova kyllä ainoa, siitä ei päästä mihinkään, mutta tämä jäällä oleminen, niin se on vähän erikoista näin 7 vuoden jälkeen. Aivan, tsemppiä peliin. Kiitoksia paljon. Kunnes kiekko käy siinä Mäkelällä. Oi, mitkä upeat harhautukset. Jari Suorsa hakee sieltä kunnon jalkakynää. Mutta vanhojen aikojen muistelut eivät aivan nyt tuota tulosta. Ja siinä ei kunnon jalkakynää sitten koskaan Outisella. Ja näin lähtee sitten Outinen ja tulee koko kentän läpi. Mutta, ja pääsee kääntämään loistavasti luukulle, mutta jälleen siellä Häkä on kaatua tuonne maalille, tai kaatuukin, ja se tietää sitten. Patrick Westerback, miltä nyt tuntuu? Se on raskalta. Eikö luistin kulje? Ei se enää kulje, eikä tarvikaan. Tsemppiä kuitenkin peliin. Kiitos. Mutta ei tuosta saada maalia koko toimesta aikaiseksi. Hyvä veto, kiekko jää pyörimään sinne Härkösen vartioimalle maalille, ja tästä tulee 2-1 hyökkäys. Christian Jerppe, Pahkalalla vetopaikkamies laukoo lukemiksi 3-7. Oliko se Sinetti ja Pahkala sitten tyylikäs tuuletus. Tämähän se siinä vuonna kyllä käytiin jo isän kanssa jäähallilla, kun nyt on Pajuluomalla paikka, mutta mies näyttää, nyt täytyy sanoa toivoen, kun Sportin edustusjoukkue tänne tulee, kun nyt Kosonen iskee illan toisensa. Ja lukemiksi 3-8. Kerroin tuossa edustusjoukkojen pelaajille, että eivät missään nimessä saa tulla ottamaan. Aho, ei kuitenkaan osu kiekkoon ja näin lähtee koko Karhula. Loistava syöttö ja nyt on Mattila menossa. Mitä tekee Mattila? Ai, kun ne namuttelee, panee Nurmberille. Ja näin Tinke iskee sitten 4-9 lukemat. Iskee tyhjä maali. Et päässyt aloittamaan peliä aloittavana maalivahtina. Harmittaako? No ei todellakaan. Että tässä ollaan vähän tuuraamassa höylää, kun hän sairastui justiin tuota. Hänen piti olla tässä, että Häkän on täys luottojoukkueella. Haluat kuitenkin päästä jäällä? Kyllä tarkoitus olisi muutama minuutin päästä kokeilemaan pitkästä monen vuoden jälkeen. Hienoa, tsemppiä. Kiitos.
Nyt kun Pajuluoma on rynnimässä, 12 minuuttia pelattu, kun upea avaus, ehtiikö sieltä sitten Nurberg ja loistosyöttö, ja Nurberg iskee lukemiksi 5-9, ja vajaa 3 minuuttia on vielä pelaamista. Ei ole ketään, kelle syöttää, eikä yhtään puolustajaa perässä, kunnes havahtui ja muistin, mitä on tekemässä. Näin aloitus Sportin puolustusalueelle. Ja KK-maali edelleen tyhjänä. KK:lla 6 kenttäpelaajaa. Oi, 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 mikä syöttö. Ja upeasti pistää sisään sieltä. Miten ei kyllä nähnyt kukaan. Aloitetaan nämä rangaistuslaukaukset. Katsotaan. Mä rupean tänne sitten merkkailemaan. Ja merkkailemaan ihan vaan sen takia, että jossain vaiheessa voi ne tippua kärryiltä. Ja maaliin Kai Kuusisto, ja Kuusistoa vastassa on Mikko Mattila. Mitä tekee Mattila? Lähtee hyvään vauhtiin, Kuusisto tulee pitkälle eteen, kaatuuko mennessään? Ei kaadu, kaatuu vasta viime hetkellä, ja KK iskee kiekon maaliin. Merkataan siitä vaikka tuonne tuollainen onnistumismerkki, eli niin kuin kokeessa joskus mullakin oli, muistan, ainakin kerran alasteelta oli oikein merkki, väärin merkki, ja niihin tutustuin. Nyt lähtee Jämsä matkaan. Mitä tekee Jämsä? Loistavat harhautukset, ja näin käy, että Heikkinen myös. Oho, nyt tuli jo tänne vahingossa väärimerkki Jämsälle, kun niistä puhui. No, ei se mitään, Jämsä onnistuu siinä. Eli merkataan se tuonne. Ja niin kuin sanoin, sekaisinhan näissä joka tapauksessa menee. Joten mitäpä tuolla väliä. Näin matkaan sitten Tatu Kattelus. Kuusisto on vastassa, Kattelus. Ja oi, oi, mitä tekee Kuusisto? Missähän kiekko? Ei kukaan löydä. No, löytyy se sieltä. Näin Kattelus ei onnistu. Merkataan väärin merkki. Ja sitten 44 numerolla Jarno Kosonen. Ja mitä tekee Kosonen? Lähtee harhauttamaan, yrittää tuollaista Björnborg-maista harhautusta, mutta kiekko löytyy sieltä Heikkisen suojista. Eli merkataan Kososelle tuonne tuo väärin merkki. Ja sitten numerolla 18 KK:sta matkaan Tinke Nurberg. Näin pienet harhautukset maalin edessä. Ja ohoo, sieltä Kuusisto onnistuu torjumaan. Eli menen aivan sekaisin tässä lopulta, mutta onko sillä nyt mitään väliä? Kyllä sitä maaleja on tullut 2 kappaleen. Nyt matkaan sitten vaasalaisittain tästä isä meidän hahmosta seuraava, eli Patrik Vesterbäck. Ja Vesterbäck, kylmä rauhallinen ratkaisu, tiukka veto, ja näin 3 laukkoja mennyt, ja maaleja vanhalla Sportilla 2 ja KK:lla 1, ja sitten numerolla 31 Luigi Liukkonen. Mitä tekee Luigi? Mitä tekee Kuusisto? Torjuu! Näin, ja Luigi yrittää vielä toisen kerran, mutta Kuusisto on hereillä, eli KK:lla on nyt epäonnistumisia jo 3 kappaletta, 1 onnistuminen, ja Sportilla 2 onnistumista, 1 epäonnistuminen, ja mitä tekee sitten Jonas Hemming? Näin lähtee Hemminki matkaan, hän tulee maalin eteen. Oi, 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 mikä tyylikäs torjunta Heikkiseltä, ja viimeiset yrittäjät. Jaha, no niin, numerolla 34, Antti Upi Karhula. Näin matkaan lähtee sitten Karhula, tulee todella kovaa ja laukoo tarkasti, laukoo maaliin, tasoittaa, ja nyt jää viimeisen ottelun varaan, ja Suopääkin käy siellä onnittelemassa, ja Upi Karhula onnittelee koko rivistön siinä, kun kerran lähdetty onnittelemaan, totta kai. Myös Sportin pelaajat saavat osansa, ja sitten Pete Suopää ratkaisevana laukojana. Nyt on Suopää, jos Suopää onnistuu, homma on sitten siinä. Suopää, oho! Oi, oi. Kiekko karkaa, ja se karkaa maaliin. Sport 5 ampujaa, 3 maalia. KK 5 ampujaa, 2 maalia. Eli näin on, hyvät ystävät, tämä ottelu päättynyt, kun siinä vielä tuo Pete Suopään harkittu vakaa yritys
näin on sitten homma taputeltu varsinaisella peliajalla 6-9 lukemat Sportille ja 3 osumaa sitten tuossa. No niin, Robert Salo, sä oot tämän joukkueen kokenein pelaaja, jos katsotaan liigapelejä. Minkälainen peli tämä oli? No joo, alussa oli yllättävän kova tempo, mutta sitten kyllä se luonnollisista syistä niin vähän tempo putosi, mutta ihan kiva peli. Kyllä. Toivoisitko tällaisia enemmän? Joo, mikä ettei. Nämähän on kivoja tapahtumia, näkee vaan noja pelikavereita. Kyllä, ei mitään muuta kuin hyvää kotimatkaa. Joo, kiitos.